Tommi Mykkänen Ponssolta, IT-suunnittelija. Vastaan Ponssolla IT-infrakehityksestä sekä Ponssolla että Ponssen tytäryhtiössä. Lähdettiin yksinkertaistamaan meidän tietoliikenneinfraa ja sitten sitä kautta hakemaan kustannussäästöjä ja pienentämään ylläpitokustannuksia. Lähdettiin kartoittamaan nykyisiä ratkaisuja, mitä toimijoita on, mitä kumppaneita meillä on. Haettiin kumppania nimenomaan tähän ratkaisuun ja kuka voi niin meidän kanssa sitä lähteä toteuttamaan. Ja sitä kautta löytyi myös sitten Fortinetin tuotteet. Ja sieltä erityisesti muurit, kuormanjako ja sitten päätelaiteturva. Saavutettiin ehdottomasti yksinkertaisempi verkkoinfra. Sitä kautta niin parempi näkyvyys, pystymme reagoimaan paremmin ja pystymme niin kuin nopeammin reagoimaan niihin asioihin, mitä verkossa ilmenee, sekä saamme vietyä tietoturvaa lähemmäs loppukäyttäjää. Selvät mitattavat hyödyt on ylläpitotöiden väheneminen sekä näkyvyys, johon pystymme reagoimaan paremmin. Fortinet tarjoaa kustannustehokkaita ratkaisuja usealta eri rintamalta ja sillä on hyvä mennä. Seuraavaksi lähdemme viemään tietoturvaa pidemmälle loppukäyttäjää sekä pilviratkaisuihin.